Arvoisa Pentti Pölönen, teidän on havaittu vastaanottavan laittomia televisiosignaaleja, joten Anti-TV on valtion Suomen valtuuksien puolesta antanut teille kuolemantuomon. Ei! Teet uskomatonta työtä T13. Olet tarkastanut jo 754 taloutta. Pian kukaan ei katso enää niitä piraattilähetyksiä ja niitä vanhoja HD-kiekkoja. Lukeminen! Se on sitä oikeaa viihdettä. Ja se antaa samalla vähän aivolokipintä purtavaa. Mutta olihan aikanaan dokumenttielokuvia sekä asiaohjelmia. Ne oli kiellettävä lailla. Uutiset ja dokumentit alkoivat viihtelystä liikaa 2000-luvun alussa. Ne mässäilivät raakuuksilla, olivat pelkkää popcornin viihdettä. Mutta ovathan monet kirjatkin raakoja. Sekä lehdissä kerrotaan paljon murhista sekä muista kamaluuksista. Kirjaa lukiessa, kun kuvittelet kaiken päässäsi. No ei tarvitse nähdä sitä kaikkea roskaa audiovisuaalisena sontana. Ja varsinkaan paikallislehdet eivät viihteellistä poliisityötä ja autokolareita. Mutta samaa tietoahan se on. Oli se sitten viihteellistettyä tai ei. Olet vain kone, joten et ymmärrä näitä asioita. Kuin pieni lapsi, joka vaan rankuttaa ja rankuttaa. Seuraavan kohteen tiedot on lähetetty koneellisiin aivoihisi. Ala mennä tekemään työssä. Tapoja poika. Nyt on siuhukin. Arvoisa Mauno Mäntynen, teidän on havaittu vastaanottavan laittomia televisiosignaaleja, joten Anti-TV on valtion Suomien valtuuksien puolesta. Lohikärmet ovat paholaisia. Kuolen ennen kuin kerron tänne mitään. On pahempiakin asioita kuin kuolema. Mitä tiedät kivusta? Kaikkien muiden tarkastajien raportit paitsi T13. Mitä vittua? Se olisi pitänyt niistä jo 19 audiovisuaalisen viihteen väärinkäyttöä tähän päivään mennessä. Mitä vittua? Herra johtaja, sensorimme ovat tehneet hälyttävän havainnon. No millaisen? T13 on jo monen päivän ajan väärinkäyttänyt audiovisuaalisia tuotteita erään Mauno Mäntysen kanssa. Mitä kummaa? T13 piti listiä se jätkä jo viikko sitten. Se perkelee sanelurakkinen on kääntynyt meitä vastaan. Olisi pitänyt arvata, mihin se anarkistinen kysely johtaa. T13 on pettänyt meidät, koko Anti-TV:n ja ei sivistyneen ihmiskunnan. Nyt menet, tapat satana Mäkisen, mikä vittu se oli, Mäntysen ja se helvetin rakkineen ja et tule takaisin ilman niiden molempien päitä.
Joko sä nyt ymmärrät, että esimerkiksi Anti-TV on niin helvetin paha organisaatio? Ymmärrän. Se ei ole tuonut tähän maailmaan mitään muuta kuin kauheuksia, tuskaa ja turhia kuolemia. En olisi ikinä uskonut, että televisio voi olla näin suurta kauneutta. Miten sä ymmärrät näin monimutkaisia asioita, kuten moraali? Ensimmäiseen Kyborgiin eli T11 oli asennettu vain ohjelma, joka vastaanotti ainoastaan Anti-TVn käskyjä. T12 hieman kehittyneempi, mutta minussa on alati oppiva tietokone, maailman tehokkain tekoäly. Anti-TV ei ilmeisesti koskaan odottanut, että voisin kääntyä heitä vastaan. Mauno Mäntynen ja tarkastaja 13 täytyy todesta pelotettavaksi. Ja sinä Pelti Heikki. Tämä vehje ampuu elektromagneettisia panoksilla. Ne aiheuttavat semmoisen oikosuvun välittömästi. Älä yritä yhtään mitään. Ei, et sinä nyt ymmärrä, älä nyt. Ja sinä Romuasa. Ja koneet teitte kaikki työtä. Ja viimeiset ihmistarkastajat olemme enää pelkkiä konttorirottia ja Antti-TV:n varatarkastajia. Minä saan kostani. T6 eliminoi Mauno Mäntysen menestyksekkäästi, mutta T13 tappoi hänet ja on nyt kartteilla. Menkää kaikki loput 4 perään ja valmistelkaa minut ja leikkaussali ja tarkastajan ehdosta valmiiksi operaatiota varten. Oletteko varma, herra johtaja? Sehän on vasta prototyyppi. Mitäpä tässä enää muutakaan voi. Olen juuri kehittänyt analyysin vatsalaukkusi sisällöstä ja noin epäterveellinen syöminen olisi tappanut sinut joka tapauksessa ennen 60-vuotissyntymäpäiviäsi.
Johtaja. Periaatteessa. Olen ensimmäinen täysin inhimillinen kyborgi, tarkastaja 14. Olen parempi kuin sinä, saatanan paskasittiä, tulet koskaan olemaan. Ensin eliminoin sinut paljain käsin, ja sen jälkeen tein jokaisen tarkastuksen aivan itse. Aivoni siirrettiin uuteen prototyyppiin. Minusta tulee tämän maailman ylivertaisin ihminen ja kone. Joko olet hullu tai piirisi ovat sekaisin. Veikkaan kumppaankin. Oot sä nyt ihan varma tästä? Olen. No joo. Ja tää systeemissä alkaa lähettää semmoista taukoamatonta telekkarilähetystä, mikäli sä tuut nyt kuolemaan. Hyvä. Tämä on ainoa todellinen keino lyödä anti-TV. Mauno, jos minussa koskaan oli sielua, niin tulen näkemään sinut jälleen. Sitten kukaan ei enää erota meitä. Voitimme, Mauno.